skydive. What's up? Niin, morjesta Elis. Morjesta. Tervetuloa Skydive Vaasa. Kiitoksia. Mikäs sut sai tänne tänään tulemaan? No mä oon pitkään halunnut hypätä laskuvarjohypyn ja sitten toi neiti vielä kannusti mua lähtemään tänne ja vähän niinku synttärilahjana ikään kuin 25 täytin tuossa hetki sitten, niin nyt on sitten aika koittaa jotain vähän jännittävämpää vaihteeksi. Kyllä, kuulostaa ihan sopivalta synttärilahjalta. Joo, ehdottomasti. Kyllä. Koulutukset oot saanut ja... Vähän kesken vielä, mutta pikkuhiljaa se tulee sieltä, joo. Kyllä. Milläs mietteillä koneessa? Kyllähän se vähän jännittää. Mä kuulin, että me ollaan 20 minuuttia siellä koneessa, niin se oli mulle yllätys. Se jännittää mua ekstra tuonne hypyn lisäksi myös. Kyllä. Sieltä on hienot maisemat. Joo. Jes, ei siinä mitään. Kone tuolla meitä odottaa, niin joo. Lähdetään valuu sinne päin ja sitten käydään katsoa, miltä laskuvarjon hyppääminen Ja mitkä fiilikset? Ihan loistu, että se oli ihan hemmetin hauska. Mun kautta, että se oli jännittävää, kun me lähdettiin. Jes, se oli kyllä hieno hyppy. Onneekasta laskurihypystä. Kiitos. Kiitos.